Joo, tattikset tuolle Pukkilan nakkivarkaalle. Teitkö sen virheen niin kuin minäkin kerran pari vuotta sitten, että kun se nakkipaketin mehu valuu vielä paltaa pitkin, niin siitä jää ikävästi nalkkiin. Mutta kun olette maininnut tuosta Jenkkilän tilanteesta, niin mä itse puolestaan ajattelin, että vittu, tää on kerrankin niin oikeastaan aika hyvä homma, että kun 2 tyyppiä tuolla on presidenttinä ja valinta on selvä. Mutta se on kamala joka tapauksessa. Sinällään mä kyllä vähän toivoin, että se olisi ollut niinku toisella tapaa kamala, mutta valintahan nyt oli aika bueno kuitenkin. Mutta mä oon Kuopiosta ja mä oon päivätöikseni ollut mielisairaalassa viimeiset 14 vuotta, että se on mukava olla täällä ihan normaalien ihmisten välillä seurassa vaihteeksi, kun päästivät iltavapaille käskentelemään ja Markus lupasi ajaa minut takaisin portille sitten, että ei mene nukkumaan ja ohi kerkeän iltalääkkeet sinä vielä auttaa ja näin poispäin. Mutta se on aika raffi paikka, tiettäkö olla. 14 vuotta on pitkä aika. Kaikenlaisia saatana persoonallisuushäiriöisiä, narkomaaneja ja alkkiksia ja... Mut sitten on ne potilaat vielä siellä. No onneksi niiden kanssa kuitenkin niin jotenkin pärjää. Mä oon ukkomies. Uskomatonta, mutta totta, niin se kävi mullekin. Ajauduin avioliiton satamaan puolivahingossa, mutta onnekkaan sattumuksen kautta. Ja tiedättekö, kun seksielämä vähän alkaa kyykätä siitä, kun avioliittoa kestää jonkun aikaa. Ja mulla on synttärit tänään. Kiitos. Aamulla mulla kello soi 0545. Mä nousin ylös, alan kahvinkeittoa ja mietin, että tuliskohan tänään vaimolta vähän hellyttä aamulla, niin kun se lähtee Helsinkiin. Kopasen häntä vähän kädellä, että hei vaimo. Kääntyi ja pierasi. Mutta se pahin juttu tässä oikeastaan oli, että kun mä vähän haaveilin, että siellä olisi ollut semmoinen pieni tiedossa, mutta no ei, nyt ei käynyt näin. Mutta hän on siis Helsingissä ja hän on Kiasmassa ja Kiasmassa on joku näyttely, missä on tehty taidetta siemennesteestä. Se on vähän niin kuin tähtikartta tai joku, että mä tiedän, onko joku runkannut sillä seinälle ja puts! Aha. Sehän on vittu suuri kalastaja. Ei saatana, kokeillaan uudestaan. Karhu! Jumalauta, tää toimii! Mut hyvä sinänsä tietää, että siemennestä vielä kiinnostaa kuitenkin. Mutta tosiaan siellä mielisairaalassa on tullut aikaa olla ajatella ja mä oon tullut miettineeksi poikavuosieni sankarin Arnold Schwarzeneggerin esittämän Conan Barbarisin sanoja, kun siinä ekassa leffassa sanoi, että parasta elämässä on murskata viholliset ja ajaa heidät edeltäsi ja kuunnella naisten valitusta. Mut mä oon ollut nyt 2 vuotta naisten suljetulla ja mä ehkä ymmärrän nyt, että se on niin vitun kova jätkä, että sen mielessä se on hauskaa. Mä en oo vielä sillä levelillä vielä. Meillä on muutenkin pieniä eroja. Mulla on komeampi palsta. Mut siellä on niinku aika ajatella ja mä oon itse kelannut sitä, että kun meidän pitäisi jotenkin alkaa orientoitua siihen, että toi Ukraina-Venäjä sota, niin se loppuu joskus ja sit siitä tulee semmoinen lyhyt rauhan aika ja rakennetaan uusiksi kaikkea ja tiedetään, että sieltä tulee joku taas umpihullu tilalle, mutta vähän aikaa siinä on niinku semmoinen markkinarako. Ja yksi asia, mitä me ollaan kuitenkin huomattu, että mitä siellä kannattaisi viedä, olisi kestävä lasi. Aina vähän väliin joku siellä kompastuu kerrostalla, hups saatana, 30 kerrosta alempana on märkälä. Niin mitä jos alettaisiin sille viemään niinku tiivi-ikkunoita sille, kun on karkastua paksua lasia sinne, että otetaan sen Duracellin mainoslause ja mä näen sen niinku mainoksenkin tässä sieluni silmin, että siinä on niinku Tornitalon huipulla on joku FSBn Keijo ottamassa jotakin humanistin molkkua, joka on kirjoittanut Twitteriin ikäviä asioita nykyisestä hallinnosta ja vetää sellaiset salamurhaajahanskat käteen. Ja
ottaa joku Bluetooth-kajari ja laittaa siitä vähän It's Raining Menia soimaan, ottaa niskapäällä se ottaa, heittää sitä ikkunasta ja kuuluu, kohta kräsähtää ja sitten kuuluu bonk. Se vittu, se kimpos takaisin. Yleensä tää kyllä ne perkele. Bonk. Sitten siellä tuli se mainoslause niin kuin Dressmanin jäbän äänellä, että tiivi-ikkunat, ne kestää ja kestää. Mutta oikeastaan, no se oli se punchline, se ei ehkä toiminut. Mutta se on oikeastaan se mun vitsin suosikkikohta on oikeastaan se It's Raining Men, kun lukee näitä uutisia. Se läppää on vähän niin kuin venäläiset tankkimiehistöt. Ne ei vaan vanhene. Kattis. Ville Pirttinen ja 38 vuotta tuli tänään mittari. Annetaan isot aplodit. Mahtavaa. Ja sitten jatketaan iltaa. Meillä on